Tänne ensin. Ei mennä niin kauas, tuu tänne, Ailu. Ailu. No niin, tule. Go find. Täällä ei tuule yhtään, vähän vaikeeta. Hieno tyttö, tosi mahtavaa. Siellä on meidän teepussi. Hieno, tosi hieno. Kun Ailu taitava, kun se noin taitava. Jes, hyvä, hyvä. No niin, all done. Otan pois toi teepussi tuolta. Houdun taskuun. Sitä ei enää käytetä. Ihan, mennään sitten tänne päin. Kato Ailu, täällä on lisää. Tule. Ups. Wait. No niin, nostapa taas. Tule, mennään. No niin, go find. Nyt pitäis munkin muistaa, että mihin mä ne pistin. Mahtava tyttö! Tosi hieno! Noin kaukaa sä löysit sen ja mä luulin vielä, että mä olin laittanut sen ihan toiseen kohtaan. Luota koiraan. Luota koiraan. Hieno. On siellä Ailun tee. Onko mahtava? Kyllä sä olit hyvä. Haetaan vielä, yksi on jäljellä. Nyt pitäisi muistaa, että missä se on, mutta se on tuolla päin. Go find. Go find. Mennään takaisin. Nyt se seuraa mun jälkiä. Mä kävin tossa. Sitten mä tulin pois. Tulin tänne. Ailu, anna olla. Ailu. Anna olla. Go find. Siellä olisi yksi. Menisköhän se? Eikö se sitä löytä? Ai, autoja tulee tosta. Siellä se on. Hieno tyttö! Oi miten sä oot taitava! Sä on niin ylpeä! Siellä on tee. Oi kun sä oot hyvä! Oi miten sä oot taitava! Onko se siellä, onko? Onko se siellä? Tosi hieno! Tosi hieno! Ailu on maailman paras on. Siinä oli vähän hankala, kun haisi se katajakin niin kovasti. Nyt meidän pitää Ailu saada sieniä. Mennäänkö lenkille? Hyvä, mennään lenkille. Mennään lenkille. Hop hop, loppu. Ollaan, mennään. Miten sille nyt kerrotaan, että tää oli tässä? Paitsi eihän se koskaan oo, mutta nyt ei enää löydy. Noniin. Hyvä koira. Hei, Ailu. Yes. Noniin. Mennään, tule.
Hop hop, älä mennä. Hyvä.